Terveiset täältä Abbalta. Lehdessä oli rakkaan kilpailijamme Ahtisillin ilmoitus, jossa väitettiin Ahtia maan parhaaksi silliksi. Totuus kuitenkin on, että Abba on suomalaisten kestosuosikki. Eikä ihme, täällä ei vaan kyborgit. Abban koetiloissa testataan jatkuvasti uusia merenherkkuja arkeen ja juhlaan. Siksi Abba on Suomen maistuvin silli. Abban TV-mainos väittää Abbasillia Suomen maistuvimmaksi silliksi. Ahtisilli on kaikkein maistuvin silli. Ahtisillissä on perinteisen kypsytysmenetelmän ansiosta vahva maku. Ahti onkin tarjonnut täyteläisiä makuelämyksiä jo 60 vuoden ajan. Ahti, elämän parhaita paloja. Ahti kertoo tarjonneensa voimakkaan makuista silliä 60 vuoden ajan. Onnea! Tiesitkö, että Abbasillin hienosta ja pehmeästä mausta on nautittu jo 160 vuoden ajan? Eli 100 enemmän. Abba, meren herkkuja. Nyt siellä telkkarissa pyörii Abban mainos, jossa puhutaan 160 vuoden kokemuksesta. Hieno juttu! Mutta Ahtisilli pakatankin käsin ja parhaista selkäpaloista. Ahti, elämän parhaita paloja. Abba on vastuullisesti kalastettua todella hyvää silliä. Abba, meren herkkuja. Ahti on todella hyvää, vastuullisesti kalastettua silliä. Ahti, elämän parhaita paloja.